No niin, me lähdetään nyt huomenna sitten kohti Norjaa. Ja tässä alkaa nyt pakkausoperaatio. Itse asiassa ollaan tässä pakattu nyt pitkin päivää. Tää ei ole ollut mikään nopea homma, niin kuin ei todellakaan. Tuntuu, että siirtää vaan niin kuin asioita paikasta toiseen. Täällä on meidän kuski. Ja tässä on meidän kulkine. Ja toivoo, että se kestää. Huomenna rykästään heti suoraan tonne Leville asti. Älä nyt tommosen tontun kanssa. Niin, huomenna rykästään heti Leville asti. Ollaan siinä yksi yö hullussa porossa. Ja sitten maanantaina startataan heti aamusta. Ja lähdetään kohti Norjaa. Kierretään Ruotsi kaukaa, koska korona. Mihinkäs me mennään? Tromssaan joo, ja siitä lautalla yli Andenesiin. Ja siellä on mahdollisuus nähdä valaita ja kaskelotteja. Mut joo, me ollaan aloitettu nyt pakkaamaan. Nyt ollaan päästy tärkeiden juttujen äärelle, nimittäin tämä. Mika on naurannut tälle, mutta onhan tää nyt hieno. Mietin, että siellä vuonoilla istut. Juot vähän siideriä tämmöisestä retkituolissa. Mahtavaa. Me ollaan nyt startattu meidän reissu. Ollaan ajettu 500 metriä enää 900 kilsoa jäljellä tälle päivälle. Älä paljon mitään, poika. Älä. Me ollaan nyt täällä vaskikellossa syömässä. Mutta tää tuntuu siltä niin kuin olisi ollut hautajaisissa koko ruoan ajan, koska täällä on näitä kelloja aivan järjetön määrä. Plum! Sä oot tullut paksunen sun käteen. Soittakaa hiljaa. Ne on saksalaisia kirkonkelloja. Rovaniemelle on 3 tuntia ja siitä Leville sitten paljon 2 tuntia. Yksi kolmasosa matkasta vasta mennyt. Mä otan lasi viiniä. Me ollaan Levillä. Paljon takana. Reilu 900 kilsaa. Me lähdettiin 9 aamulla ja nyt me ollaan täällä. Vähän 100. Tää oli meidän reissun niin kuin ehdottomasti pisin rykäsy. Huomenna on seuraava, mutta se on vaan joku 600 kilsaa. Niin tää on niin kuin lottovoitto, että me ollaan täällä. Mahtavaa. Aurinko paistaa. Sitten kävi, että se meni meidän edestä se jono poikki ja me odotetaan täällä nyt sitten 4 tuntia. On pakko saada ruokaa, tai mä tapan kaikki tänne.